oikein nopea. 3. Puolipitkä vasen K, alussa betoni. Aukee helppo, 3. Oikee eri, odota. Kirraa, betoni. 8. Vasen eri, betoni. Aukee. Pitkä nopee, pidä. Ja oikee tiukka betoni dos. 8. Vasen loiva. 8. Lyhyt vasen helppo, 300. Vasen nopee, ahdas, 81. Vasen K, loiva alku ja nyppy oikealta, 3. Lyhyt vasen K, pidä, 3. Oikee K, betoni. Jatkuu, K ja lyhyt vasen K ja oikee K, 5. Vasen eri, 3 yli, pitkä oikee, lopussa yli. Ja lyhyt vasen plus assulle paali 201. Vasen loiva kirraa 8. Lyhyt oikea loiva betoni 8. Vasen eri 120. Lyhyt vasen nopea betoni ja pitkä oikea nopea kirraa vähän. Jatkuu 4. Tiukka kulma soralle. 5. Nyppy oikee K, aukee loiva ja lyhyt vasen K, betoni 3. Lyhyt oikee nopee 8. Lyhyt vasen eri, betoni 8. Nyppy vasen laita oikee eri 100. Lyhyt oikee eri 3, puolipitkä vasen eri, kirraa älä 5. Lyhyt vasen K, loiva alku. Eli lyhyt vasen K, loiva alku 3. Lyhyt oikee K, aukee pitkä täys. Ja puolipitkä vasen K, pidä. Ja lyhyt oikee tiukka. Älä ahdas. 101. Oikee eri 8. Pikku nyppy oikee plus. Loiva alku, betoni. Ja vasen tiukka. Alussa yli. 200. Oikee tiukka kulma yli asfaltille. Ja vasen eri betoni. Ja puolipitkä ja pirun pitkä oikee alussa yli. Ja pitkä vasen helppo pidä. Ja puolipitkä oikee loiva älä 5. Vasemmalle 8. Vasen K, lopussa yli, pidä ja lyhyt oikee K, betoni 5. Pitkä oikee eri, aukee nopee, betonit. Jatkuu oikee yli, 5. Vasen K, pyöree betoni. Ja oikee yli, 5. Lyhyt vasen nopee, betoni 100. Oikee täys, betoni 201, yli. Oikee vasen loiva, betonit 8. Oikee eri, betoni ja vasen nopee betoni 3. Oikee eri, alussa betoni aukee 5 yli. Vasemmalle 6, vasen K, betoni. Ja nyt oikee 100. Oikee vasen tiukka sikaani 8. Lyhyt oikee K, betoni pidä. Ja vasen eri, betoni jatkuu plus 3. Oikee plus pyöree, lopussa betoni 100. Vasen K, betoni 3. Lyhyt oikee K, betoni. Ja nyppy lyhyt vasen plus betoni 200. Vasemmalle 5, vasen plus betoni 5. Lyhyt oikee K, betoni. Aukee pirun pitkä nopee, lopussa yli betoni, pidä. Ja vasen loiva betoni 5 yli. Lyhyt oikee eri betoni, pysy, jatkuu 5 eri yli betoni 5. Vasen plus pyöree betoni 5 maaliin. Oi vittu. Pitkä vasen helppo, kirraa
5. Oikee koo yli keventää. 3. Vasen helppo yli aukee. Ja oikee eri yli betoni. Pysy jatkuu 4. Tiukka alussa betoni. 3. Vasen plus alussa betoni lopussa yli. 5. Nyppy oikealta 3. Vase ja nyppy oikealta ja pitkä vasen koo. Ja oikee koo paali. Aukee pitkä helppo alussa yli. Ja lyhyt vasen nopee 5 yli. Alas lyhyt oikee koo betoni. Ja vasen koo betoni pidä. Ja oikee plus yli. Älä keventää 3. Vasen nopee kirraa koo. Betoni 3. Oikee plus. Paali 150. Oikee yli ja puolipitkä vasen koo alussa betoni pidä. Ja nyppy vasen laita ja oikee tiukka betoni. Ja pitkä vasen nopee. Alussa betoni pidä. Ja oikee eri betoni jatkuu lyhyt plus betoni. Ja lyhyt vasen eri betoni ahdas 101. Lyhyt vasen eri betonit. Aukee pitkä helppo lopussa yli. Ja oikee jatkuu 5 tosi pitkä loiva betonit. Odota kirraa plus betoni. Ja vasen tiukka betoni. Lopussa yli jatkuu plus betoni. Aukee helppo yli. Jatkuu nopee betoni. Aukee 100. Oikee tiukka alussa betoni. 300 yli. Oikee nopee pidä. Ja nyppy oikee laita 3. Vasen tiukka betoni. 3 vasen laita oikee koo. Betonit. Aukee nopee lopussa yli pidä. Ja lyhyt vasen plus betoni. 81 yli. Oikee plus alussa betoni. 3 vasen yli. Ja oikee tiukka. Loiva alku odota. Betonit 8. Vasen plus betoni. Jatkuu plus betonit. 3. Nyppy oikee plus. Loiva alku. Jatkuu 4. Tiukka betoni. Ja vasen koo aukee pidä. Ja nyppy oikee eri. Alussa betoni. 300. Lyhyt vasen tiukka betoni. Ja oikee koo aukee alussa betoni. 220. Lyhyt oikee plus alus betoni, 100. Lyhyt vasen eri betoni. Ja oikee eri betoni, 3. Lyhyt vasen tiukka betoni, pidä. Ja oikee miinus betoni alussa, 5. Vasen loiva, 150. Lyhyt oikee eri. Ja vasen K betoni, paha sumppu, 121. Oikee 81. Vasen K betoni. Aukee pitkä eri betoni. Ja lyhyt oikee eri betoni 3. Vasen loiva betoni pidä. Ja oikee K betoni aukee 5. Vasen K alussa betoni 120 yli. Vasen eri betoni 81. Nyppy. Ja vasen nopee 200. Oikee tiukka pyöree betonit. Eli oikee tiukka pyöree betonit 5. Oikee helppo 5. Lyhyt vasen plus. Betoni aukee. Ja lyhyt oikee K yli betoni 8. Vasen ja nyppy 81. Vasen ja oikee yli. Ja nyppy 8, alas, oikee plus betoni, jatkuu 4, lyhyt K, betoni, jatkuu eri yli, betoni, 3, vasen plus betonit, 100, lyhyt oikee plus betoni, ja vasen loiva betoni,
Ja oikein helppo 8, vasen plus betoni. Ja oikein loiva maali. No sehän oli hyvä ilta. Itse kun meni huonoa linjaa koko ajan. No. Ei ollut ihan ollut luottoa tonne mennä silleen niinku. Sepä ei oo sorarenkalla ihan niin näppäsy homma kuin. No,